Tulee varmasti todella tarpeeseen, sillä kukapa ei jännittäisi tässä todella tiukassa ja tärkeässä tilanteessa. 16-vuotias Mirna saa täyden tuen omalta rakkaaltaan. Vielä viimeinen suikko ennen hetki. Kuinka tässä jännittää enemmän? Musta tuntuu, että tuolla oven takana. Siis poikaystävä jännittää enemmän? Niin. No sit me pyydetään se jännittää, että me nähdään. Jos hakemassa. Joo, poikaystävä. Sä oot vähän niinku tullut tukemaan Mirannaa tänne. Juu, mä oon tullut. No mä ymmärsin, että jännität paljon enemmän kuin pääesiin. No niin, taitaakin tulla. No. Mulla on vähän tilaa nyt sitten, niin saadaan. No. Ei saa niin oikein. Askeleet nuo kuulen jo kaukaa. Katseeni jää, hymy kuoppiin kiinni sun. Pisimmättäin heti sinuun ihastuin. Tulee hetket jollain